Tervetuloa tähän hetkeen ja harjoituksen pariin. Tosi usein me kritisoidaan hyvin paljon omia tekemisiämme ja ehkä ollaan meidän itsemme parhaita kriitikoita. Me saatetaan tosi paljon antaa myötätuntoa ja hyviä ajatuksia meidän kanssaihmisiä kohtaan, mutta sitä lempeyttä on tosi vaikea monesti jakaa itselle. Tämän hetken harjoituksessa me lähdetään vähän kokeilemaan sitä, voitaisiko me ehkä olla itselle vähän armollisempia. Ja lähdetäänkin kokeilemaan, että minkälainen harjoitusasento tänään voisi olla nyt sulle sopiva. Istuma-asento saattaa olla tähän ehkä paras siinä mielessä, että voit ehkä olla sellainen valppaan rentoutunut tässä harjoituksessa. Aika hereillä oleva harjoitus on tässä hetkessä luvassa. Saatat haluta sulkea silmät tai ehkä luoda ne alaviistoon. Tunnustele vähän siltä, miltä susta nyt tuntuu tässä hetkessä. Lähdetään rauhoittamaan meidän hermojärjestelmää niin, että otetaan muutama syvä rauhallinen hengitys. Ihan omaan tahtiin voit itse päättää, haluatko hengitellä nenän kautta sisään ja suun kautta ulos tai sitten vaan nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Muutama tietoinen rauhallinen hengitys. Saatellaan sitä meidän huomiota samalla tähän hetkeen. Hengitys ankkuroi meidät tähän hetkeen automaattisesti, mutta tietoisesti voidaan samalla saatella sitä huomiota sinne hengityksen äärelle. Mielessä voi olla paljon ajatuksia ja jo tapahtuneita päivän asioita. Anna niiden lempeästi jäädä nyt taakse. Ja tuo huomio vaan rauhallisesti tähän hetkeen. Voit antaa hengityksen ottaa ihan sen rauhallisen rytmin. Tavallisen luonnollisen rytmin, mikä nyt tänään tuntuu just siltä, miltä se tässä hetkessä tuntuu. Rauhallisia hengityksiä. Voit ikään kuin hengitellä lempeyttä sisään. Ja sellaista armollisuutta ulos. Lempeyttä sisään. Ja vähemmän kriittistä, armollisempaa asennetta ulos. Voit ehkä kuulostella vähän, että minkälaisia ääniä kuulet ympäröivässä tilassa. Onko tila, missä teet tänään hiljainen, rauhallinen, vai teetkö tätä harjoitusta ehkä kenties jossain vähän meluisammassa paikassa? Voit nyt antaa sun huomioon ihan rauhallisesti siirtyä niihin ympäröiviin ääniin. Mitä kuulet tilassa tai ehkä sen tilan ulkopuolella. Vähän saatellaan sitä meidän huomiota rauhallisesti tämän hetken kokemukseen ja ehkä eri aistien kautta. Tällä hetkellä kuuloaistin kautta. Äänet myös tapahtuu aina tässä hetkessä. Me voidaan olla varmoja, että ne on juuri nyt tässä ankkuroimassa meidät tämän hetken kokemukseen.
tunnustele sit, miltä kehossa tuntuu juuri nyt. Onko keho levollinen vai levoton? Tuntuuko kehossa ehkä kireyksiä tai väsymystä tai onko olo energinen? Rauhallisesti tunnustelet, miltä kehon tuntemukset tuntuu tässä hetkessä. Voitko lempeästi siinäkin ottaa asenteen, että olet ehkä utelias, avoin, hyväksyvä ja lempeä kaikille sille, mitä voit nyt kehossasi tuntea. Itsekriittisyys usein ulottuu tosi laajalle meissä itsessä, joten voisitko ehkä tunnustella näitä siellä taustalla, eli semmoista uteliasta ja avointa asennetta. Ahaa, huomaan, että tunnen ehkä kireyksiä. Ja hyväksyvällä ja lempeällä asenteella suhtautua tämän hetken kokemukseen. Nyt on näin. Oli se mitä tahansa. Tuo sitten käsi tähän sydämen tai rintakehän päälle ja tunnustele, miltä se tuntuu, kun hengittelet syvän ja rauhallisesti omaan tahtiisi. Tässä hetkessä ilman kiirettä mihinkään saatat tuntea, kuinka rintakehä nousee ja laskee sun oman hengityksen tahdissa. Saatat tuntea sen oman käden pehmeyden, oman käden lämmön. Kosketus tuo monesti turvaa ja se saattaa ehkä jo sinällään tuoda lempeyttä ja myötätuntoa siihen omaan olemiseen. Voisitko ehkä nyt sanoa itsellesi jotkut kannustavat sanat tai sellaisia asioita, mitä sun tulisi kuulla, mitä sun tulisi saada kuulla juuri tässä hetkessä, mitä ehkä tarvitset. Tarvitko ehkä tsemppipuhetta, myötätuntoa johonkin tilanteeseen, semmoiseen vallitsevaan tilanteeseen, mikä nyt ehkä elämässäsi vallitsee, tai just sitä lempeyttä ja armollisuutta. Itseäsi kohtaan. Voisitko ehkä ajatella, että edessäsi olisi paras ystävä, jolle näitä sanoja sanot, mutta kohdistatkin ne nyt vaan itseesi. Onko se ehkä vakuuttelua siitä, että kaikki on hyvin juuri nyt? Tai kaikki järjestyy aina? Onko se ehkä, että nyt on näin, vaikka sattuu ja on vaikeaa, niin ymmärrän ja kuulen sua. Vai onko se kiitollisuutta, ehkä toteamista, että onpa asiat nyt hyvin ja olenpa hoitanut asiat hienosti. Kiitänkö tässä yhteydessä ehkä itseäni? Pidä käsi siinä rintakehän päällä tai laske se johonkin, missä
koet, että ne kädet on nyt luonnollista olla. Voit tunnustella kehon tuntemuksia. Miltä äskeiset sanat ehkä tuntuu sulla kehossa? Aiheuttiko ne jotain tunteita, jotka ehkä nousee just tässä hetkessä? Voinko ehkä hetken aikaa sallia niiden tunteiden olla? Sallinko itseni tuntea niitä tunteita? Onko jotain, jota voisin ehkä viedä tämän harjoituksen jälkeen omaan elämään? Päätetään harjoitus vielä kiittämällä itseämme siitä, että tulimme harjoituksen pariin juuri nyt. Voit omaan tahtiin availla silmiä, pyöritellä ehkä hartioita. Hakea pientä liikettä kehoon, ehkä venytellä. Mikä itselle nyt tuntuu sopivalta? Kiitos paljon, että tulit harjoituksen pariin. Nähdään pian taas.